Viime vuoden viimeisen neljänneksen tuloskausi alkaa olla pääosin jo takanapäin. Ja nyt nähtiin sitten Yhdysvalloissa ensimmäistä kertaa sitten vuoden 2020 niin miinusmerkkistä tuloskasvua. Eli tulokset laski siihen vuoden takaiseen vertailukohtaan verrattuna. Ei mitenkään dramaattisesti, mutta kuitenkin karvan verran. Ja nyt tässä on näitä tulosennusteita sen verran vielä laskettu tähän alkuvuoden osalle, että myöskin sitten seuraavilta vuosineljänneksiltä, eli ensimmäiseltä toiselta, niin odotetaan sitten pientä tällaista tulosten tiputusta, mutta ei kuitenkaan mitään ihan hirvittävän isoa. Jos me katsotaan toimialoittain, niin siellä laskukärjessä paistaa teknologia-alat ja niiden lisäksi sitten perusteollisuus ja rahoitus. Ja näille aloille oikeastaan niin odotetaan jo itse asiassa tulosten kääntyvän vähän parempaan suuntaan, ainakin sen kasvun tai sen tulosten laskun pikkusen hidastuvan ja joidenkin osalta jopa tulosten kääntyvän nousuun tässä ihan tällä tai seuraavalla neljänneksellä. Ja sitten taas näistä parhaista esimerkiksi energiasektorilla, niin odotetaan tulosten kääntyvän laskuun tässä vuoden tai kesän tienoilla. Ja itse asiassa tämä on vähän semmoinen tämä tilanne, että tässä asiat etenee hieman eri tahtiin. Eli kun monet on odottanut, että tässä tulee tämmöinen syväkin tulostaantuma, niin tässä on nyt joillain toimialoilla nähty jo useampikin vuosineljännes aika heikkoa kasvua, ja ne on sitten kääntymässä jo parempaa, ja sitten taas toiset toimialat on kääntymässä vasta sinne heikompaan, eli kokonaisuutena niitä kovin isoja miinuksia ei sitten välttämättä tulekaan, mutta tosiaan toimialat etenee vähän eri tahtiin, ja se on tietysti osaltaan sitten taas selittäjänä sille, että minkä takia myöskään markkinoiden laskut ei sitten kuitenkaan niin hirvittävän mittavia ole olleet. Ja itse asiassa tässä jo vuoden alussa niin kurssit on jatkaneet nousussa siitä huolimatta, että niitä tulosennusteet on laskettu. Sitten jos katsotaan alueittain, niin tässäkin on vähän oikeastaan samanlainen kuva. Eli Yhdysvalloissa nyt tämä viime vuoden viimeinen neljännes ja sitten toisaalta nämä tämän vuoden kaksi ensimmäistä niin on niitä heikompia ja sitten sen jälkeen odotetaan, että tulokset kääntyisi jo hienoiseen kasvuun. Ja sitten taas Euroopassa niin tämä viime vuoden viimeinen neljännes oli vielä aika vahva. Ja itse asiassa tästä ensimmäiseltäkin neljännekseltä odotetaan ihan kohtalaista kasvua. Mutta sitten kun mennään sinne toiseen ja kolmanteen neljännekseen, niin Euroopassa odotetaan aika isojakin tulos tai isompia tulospudotuksia kuin mitä sitten Yhdysvalloissa on nähty. Eli näitäkin osin niin edetään vähän eritahtisesti ja kokonaisuuden kannalta se tarkoittaa sitä, että ne kokonaisuutena tai kokonaisuuteen tulevat laskut on sitten pienempiä, kun eri osa-alueet liikkuu eri tahtiin, eli osa on nousussa ja osa laskussa vähän niin kuin koko ajan. Yritysten ohjeistus on tässä tämän neljänneksen aikana Yhdysvalloissa ollut itse asiassa poikkeuksellisenkin heikkoa, eli se sinänsä perustelee kyllä sitä, että minkä takia sitten näitä tulosennusteita on myös jonkun verran tässä laskettu edelleenkin tälle vuodelle tämän vuosineljänneksen mittaan, mutta sitten taas samaan aikaan, jos katsotaan talouslukuja, niin ne on olleet odotuksia parempia jo tässä hyvän tovin ja tyypillisesti silloin, kun talousluvut ylittää ennusteet, niin silloin myöskin sitten tulosennusteita ollaan nostamassa, eli tältä puolelta sitten taas olisi tulossa jo vähitellen pikkusen nostopainetta ja tietysti tämä kokonaisuus ehkä vähän kertoo siitä, että kun pörssikurssit nousee siitä huolimatta, että tulokset on ehkä pikkusen ennakoituu heikompia ja samaan aikaan sitten niin taloudessa alkaa mennä jo hyvin, niin hieman kyllä viittaa siihen, että tässä aletaan olla jo vähitellen kääntymässä parempaan suuntaan, mutta toki tässä on vielä aika paljon riskitekijöitäkin ilmassa.